Mä osallistuin 5 mun kaverin kanssa Soinnissa järjestettyyn Unbreak-kilpailuun. Tässä on Unbreakin järjestäjät. Ne kertoo, että tää tulee olemaan fyysisesti ja henkisesti raskas kilpailu. Ekana kilpailuna meillä oli Vissylavojen kannattelu, josta 4 parasta pääsi joukkueiden kapteeneiksi. Toivottavasti Kastar sulla on hyvät teipit siellä olkapäässä ne. Ja nyt. Saaks naurattaa kavereita? Hyvin pysyy. Sieltä suoremmat käsiin. Siinä suoremmat. Niin ajattele selviä. Sieltä vähän alemmas käsiin. Juhana suoremmat. Niin pitää ei. Niin siellä. No niin, koettakaa. Suoremmaksi Juhana. Ai! Alright. Sovi sen mun se. Sieltä viiksivallusi pipopäinen just. Sitten meillä alkoikin muodostumaan jo tiimit. Kapteenit sai tosiaan valita rivistä yhden niiden tiimiin ja muut otettiin arvalla huivit sitten. Se on valkoinen. Te olette nyt muodostanut omat joukkueenne. Tästä eteenpäin koko kilpailu tapahtuu näissä teidän joukkueissa. Ekana joukkuekilpailuna meillä oli tämmönen pöllien kannattelu. Jokainen joukkueesta sai kannatella kerran ja se tiimi, millä pölli on viimeisenä ilmassa, voittaa. Hyvä Aleksi! Ei tapahdu missään mitään. Sehän toi Tuomas. Kiitos Ampi. Hyvä, kiitos. Ei jumaliste. Mut se voi tippua, kato, tippuu. Hetkonen. Aloitin pihalla. Vittu pihalla. Aha. Yksi tippu. Jumalaut, meillä on vahva jätkä täällä, hä? Kenellä on 3? Tasapainoilla. Hyvin pysyy, hei. Noniin. Hyvä Kimi. Kaveri heiluu vieressä jo. Kaveri tippuu vieressä. Vika vieressä. Mulla vettää olkapää. No heitä se tukki pois. Noin. Punasil viimeinen. Ei tunnu missään jo. 2 viimeistä jäljellä. Häh? Meillä on 2. Meillä on vielä 2 jäljellä. Ei mitään, pidä vaan sitä siellä, hei. Rauha. Please tipu. Tiputa. Rauha. Sitten alta pois, sitten tipu päälle. Hyvä. On. Mulla... Ei tää saa painaa. Mä luulen, että tää on paljon painavempi. Pysyy. Luovuta vaan jo. Yes! Sieltä ensimmäinen voitto! Sieltä! Yes! Come on! Let's go! Sitten suoritettiin tarvikkeiden jako. Meillä jaettiin vähän ruokaa, vähän puukkoa, valoa ja kaikkea muuta hyödyllistä. Ensimmäinen joukkokilpailu takana. Otettiin voitto, mutta se oli kyllä täysin Kimin ansiota. Kyllä mä sen verran saatiin siis tavaraa tuolta, niin saatiin kuivalihaa, leipäpussi per mies, pähkinöitä, jätesäkki, vaikea arvata mihin tätä käytetään. Niin sit saatiin vielä joukkoille tällainen hemohieno puukko, kattokaa sitä. Vielä Valostorelta kaikille henkilökohtaiset lamput mukaan. Hyvät fiilikset, mennään Punaisella myös. Heillä on ammattisuunnistaja ja kovatuntoisen näköistä väkeä. Millä fiiliksellä? Ihan hyvin fiiliksellä tietysti ja pahin haastaja voi olla. No mä sanoin, että se on toi punainen joukkue kanssa. Meille annettiin siis tehtäväksi rakentaa tilapäismajoitus ja kriteereinä oli huomaamattomuus, rakenteen tukevuus, yksinkertaisuus ja suoja tuulelta ja vedeltä. Tätä varten me saatiin pressu, köysi ja rautalankaa. Ootteko rakennellut majoja paljon? Pienempänä Paljon, mutta jonkun verran. Mä oon kyllä pienen aika paljon. Tää on mä vieläkin pieni. Sarjaiset rampalissa semmosia. Joo, jep. Sä et mahu meidän majaa. Sulta tulee jalat tän verran yli sieltä, kun me mennään nukkumaan. Eihän edes ota kuulevia korvissa toi joukkue. Anta vähän hymyä huuleen esimerkiksi. Kusipaikka oli sit naapurin täältä juuri. Niin totta. Piti testaa se vedenkesto. Joo. Köyttä. Jes. Nyt ollaan lähes rakentaa majaa. Meillä annettiin 4 tuntia aikaa rakentaa majaa. Vähän mietittiin, että tuleeko tässä niinku välissä jotain happeningia, mutta ei mitään, lähdetään tekemään majaa. Meillä on pressut ja
köydät ja... Täällä on nyt vielä tyhjennetty. Eväsretki nyt. Eiks tässä ollut se? Tästähän tekee omakotitalo. Siis juu, yksiö. Jos näistä tulee niinku sivut. Näistä kulmista kiinni. Ei mitään, lähdetään duunaan ja niin kiinnostaa kyllä, että millaisia majoja muut rakentaa, niin niin. Joo, tässä olisi meidän tällainen nopea tilapäis majoitus. Kyllä mä väitän, että tää on paras näistä kaikista. Kuinka korkealle sä haluat? Meinasin leikata. Tästä rakentuu. Mä veikkaan, että kellään muulla tiimillä ei ole tätä samaa formaattia kuin meillä. Mä veikkaan, että me keksittiin, tai meidän joukkojen aivot keksi aika hyvän tähän. Rakennettiin tommonen reppuvarasto. Maja rupeaa olemaan valmis. Pimeä tulee. Notskia sytytellä. Siinä on update. Täällä me nyt ollaan sit. Notski on Joo. valmiina ja Maja on siellä kaikkinen avaruusviltteineen ja kaikkinensa. Ja... Tultiin tähän kavereitten Notskille, kun... Tai siis tultiin vaan tähän, kun tässä on niin perseestä, kun tässä on niin lämmintä. Älä valehtele. No oneli, että me tullaan käymään. Niin, okei, niin. No se on totta. Kello on 10:30 ja nyt mennään nukkumaan. Täällä ollaan meidän majassa. Mut joo, nyt nukkumaan ja katsotaan mihin herätään. Kello on 1 yöllä ja nyt lähdetään hakemaan joka joukkueesta 1 salaiseen asiakirjan luovutusta varten. Vasu, ylös, mukaan ja vauhdilla sitten. Ja peräs. Siihen riviin. Jokaiselle tiimille jaettiin salainen asiakirja ja me ei tiedetty mitä sillä pitäisi tehdä, mutta meille sanottiin, että... Ja suositellaan, että opettelette sen ulkoa. Menkää nukkumaan. Pitäis meidän lähteä? Ei. Mä sain tämmösen. Niin mä en tiedä, pitäisikö tää opetella niin nyt varuiksi ulkoa. Teillä on 5 minuuttia aikaa olla marssivalmiudessa. Herätys. On 5 minuuttia aikaa olla tieltä edessä. Aamuyöstä kaikki tiimit lähetettiin kilpailuun 0,5 tunnin porrastuksilla, ettei me oltais samaan aikaan rasteilla. Kapuu. Vihreät lähti 4.30, siniset 5.00, punaiset 5.30 ja valkoiset 6.00. Oliks lämmin nukkuu? No, aluksi oli, mutta nyt kun heräs, niin oli kyllä vähän kostea toi makuupussi, mutta... Tässä ollaan, tonne pitää päästä. Ja ei muuta kuin otetaan pikku aamuhölkkä tähän. Vai miten se meni ja ketä meitä oli? Kukaan nähdään? Kaverit otti vähän kovemman hölkän. Kello 5.30. Herätys. Jonnekin tehtävä rastille lähdetään painaa. Kastori ihan pirteinä. Ei mitään, katsotaan mitä päivä tuo tullessa. Ryhmä sininen lähtenyt liikkeelle. Noniin, eiks tuo näin valojakin? Suoraan edessä. Joo, mutta ei tässä ole missään muualla. Hyvä suunnistettu kartalla. Mikä aamuskin fiilis? Hyvä. Yes. Että loppuu rastit kesken, kun me vedetään täällä rastia. Itse se on se puu. No niin, täällä on porukka Jännis ja suunnistaa ja ollaanko me vielä kartalla? Ollaan. No mennään sit tonne myllyn juureen. Tervetuloa tulentekorastiin. Ekalla rastilla piti saada nuotio sytytettyä tuluksilla ja yöllä jaettu asiakirja piti polttaa siinä. Maarian kämmekkä. Maarian kämmekkä. Aikas rastissa poltetaan nuo asiakirjat. Niin ei verottaja turhaa kysellä niistäkään sitten. Sillä välin kun muut meidän tiimistä hoiti Notskiin, niin mä yritin lukea kaikille ääneen vielä viimeistä kertaa tätä asiakirjaa, mutta eihän mä kerennyt ennen kuin meidän Notski oli jo ilmiliekeissä ja tää asiakirja piti heittää siihen ASAP. Ei tässä mä luin kavereilta tota asiakirjaa, niin tää tuli olikin jo valmis. Ja nyt toivotaan, että jätkät ja meikäkin muistaa tän tästä ulkoa. Se on jumalauta. Se on hännisessä. Lähdetään kävellä. Oo, lähdetään mennä. Menoks vaan seuraavalle pisteelle. Mikä tarkoittaa? Ollut tulossa töissä. Ui saakeli, mennä se kaatua saman tien. Täällä ollaan paineltu jonkun saakeli 10 ojaa yli. Maaliviiva näkyy jo, näitä myllyä päin ollaan tulossa. Näille me luullaan, että meidän pitää tulla. Ei muuta kuin hölk. Ei se vaan vahingossa löytyy. Tervetuloa tosiaan Puntarisuolle. Tuo mihinkä kärki osuu. Teillä on 10 minuuttia aikaa kerätä merkattuun karttapisteeseen. Ajanotto pysähtyy, kun joukkueen viimeinenkin on ylittänyt maaliviivan määrän päässä.
Matka on 2 kilometriä. Saatte käyttää esimerkiksi juoksukelloa apuna vauhditukseen, mutta mitään karttajuttuja ei saa käyttää. Saatte myös jakaa varustusta vapaasti kuntotasonne mukaan. Saatte valmistautua muutaman minuutin ja lähdette matkaan käskystä. Niin. Me lähdetään juoksemaan. Mä veikkaan, että Elias venää meitä siellä toivon mukaan. Katsotaan, kerätäänkö ajassa sinne. Kiitos! Ei muuta kuin hölkällä ja sit kiristetään loppuun kohde. Katsotaan, kerätäänkö. Millä fiiliksellä sininen tiimi? Aika raskaat. No ei, ihan hyvä. Iso tiimi. Hapokasta. Saitteko nukuttua? Joo. Kyllä sitä niin jotain tunteja tuli. Tulee! Viimeinen! Paina! Kerättiinkö? Ei ihan. Hyvin jakso. Ei mitään hyvin työstä. Oli. Rangaistus 2 asesäkkiä. Ja nää kulkoo teidän mukana, kunnes toisin määrätään. Ja sisältöön ei saa koskea. Sitten teidän kartta. En lähtsy yli. Vai? No ei, tuli lämmin. Tuolla on seuraava karttapiste. Ollaan aika lailla valmiin. Tsemppiä matkaa. Kaikki puristaa viimeiset mehut pois. Ei oo pitkä enää. Yli tuloa. Purista. Ie, tuo. Vähän se meni niin kuin ehkä tiukin. Meillä on vähän lämmin olla. Ette ihan kerinnyt. Jäi ihan karvasta kiinni. Kauan meni yli. 10.02. Joo. Tulkaa mukaan. Te ette kerinyt aikamääreeseen, niin tässä on 2 asesäkkiä. Ne kulkoo teidän mukana nyt niin kauan kunnes toisin määrätään. Ja sisältöön ei saa koskea. Sitten karttaa tänne. Ei katsotaan tiimipeli. 10 minuuttia piti keritä Cooperirasti vetämähän, niin 10.02. Se oli näin pienestä kiinni, että ne olisi keriin. Jos seuraavaksi tulee sitten Pasun joukkue, saa nähdä kerkäykö 10 minuuttia. Kyllä menee jo tiukille. Kello näyttää 9.29. Ei oo pitkä enää. Tuleeko vähän aikaa viimeistä? Jep. Ei ihan käytetty aikaa, mutta ei siinä. Jotain rankkuu varmaan. Tuolla on teidän seuraava. Saatte pari minuuttia nyt hengähtää. Onko se tie? Joo, mitä? Tosta menee jo. Ei kai tos oli kyllä vähän silleen, tai ei ollut aluksi rankkaa, mutta sit mä otin kaverin repuväen selkään, niin voi sanoa, että sit vähän tuntuu. Mutta ihan hyvin meni. Tuli jotain suota pitkin tuolla äsken. Okei, joo. No niin, ei mitään. Me lähdetään jatkaa matka. Pikataivaleen jälkeen kaikille annettiin taas uusi karttamerkki, mihin piti suunnistaa. Juoksurasti ei päästy ajassa, nyt pääsit kantaa. Joo, se ei ihan mennyt. Aikamääreeseen. Toivotko vesistöylitystä? Jos se olisi hyvä kiva pikku loppu niinku purahus. Se olisi jees. On hauska nähdä, kun tuntemattomat ihmiset laitettiin uusiin joukkueisiin. Pääsi sen perjantain ajan hiomaan sitä joukkuetta ja joukkueen henkeä kuntoon. Se tuottaa tänään kilpailupäivänä sitten tulosta. Tosi tärkeä rooli sillä joukkueella on se, että ne pelaa tosi hyvin yhteen ja se joukkue hiontuu siitä sellaiseksi, että jos jollekin tapahtuu jotakin, kuten äsken vaikka tuo yksi nilkka, loppujoukkue on sitten valmis auttamahan. Esimerkiksi sillä, että ne kantaa reppua. Eli oja yli 2 ojaa. Itse asiassa yritetään tonne varmaan. Läpi. Niin. Ne on sieltä ensimmäinen. Onko liukas? On. Joo. Hei. Takaisin studio. Lähti ainakin hyvin. Toi näytti helpolta. Voi saakeli! Haluatko tää sun beef jerkit heitetään tää? Liian helpon näköistä. Mä tuun next. Ei homma eikä mikään. Helposti. Seuraavana meillä oli luvassa tukin kanto. Valmistautua. Mitähän tässä on käynyt? Kaikki tiimit sai valita, että minkä värisen tukin ne haluaa ottaa, mutta kaikki otti vaan oman tiimin värin. Siinä oli tosiaan sellainen plot twist, että sininen oli kaikista painavin ja valkoinen kevyin ja muut sitten siltä väliltä. Onko me oltu vikat, ketkä lähtee?
Ei mietitä sitä nyt. Eli meillä kävi aika hyvä tuuri, koska me oltiin vika tiimi, joka saapui sinne, niin meillä oli jätetty vaan tää valkoinen tukki jäljellä. Kaikilla oli vähän erilainen tyyli ton tukinkaa. Esimerkiksi vihreällä tiimillä sattui olemaan mosaremmei mukana, niin ne päätti raahata ja kantaa niitä ja voltata sitten. Testataan. No joo, kyllä tää painaa ihan jonkun verran. Onko ilmassa? NYT. Joo, menoks. Vasep. On painava. Ja mulle ei se ole pahin paino tässä. Heitä oikealle. Jos niinku juoksu on silleen ihan ok ja helppoa, niin voin sanoa, että tämmönen saatana kantaminen ja painavat, niin nää ei oo mun taas mun juttu. NYT. Ja olalla NYT. Oi perkele. Jes, menoks. Näyttäisi siltä, että ei pitäisi olla enää hirveän pitkä matka. Tästä on liian jyrkkä, ei mennä siitä yli, mennään tuolta yli, otetaan tosta reput ja lähdetään heittää toi tukki tosta yli, toi tippu tosta. Ja 3, 2, 1. Ai nyt mennään ihan tälleen yli. Yes. Ei, tossa kun annan sahat, nyt jännittää mitä tapahtuu, kun tossa sahat ja tää vikapätkä, mä olin niin hyödytön, se oli mun ilmassa toi tukki. Kun tää tukki saatiin ekalle pisteelle, niin meillä annettiin saha käteen ja sanottiin, että pistäkää 2 osaan ja kuljettakaa seuraavalle pisteelle, tyyli vapaa. Niin 2/3, teille 1/3. Niin just, niin sitä mä meinasin, että se on varmaan järkevi oikeesti. Jaksetaanko me kannu toi? Joo. Kyllä pikkumiehet jaksaa ehkä tollasen. Ja tosta vaan tohon ja eikä tosta. Vaihto. Kuka tuolla saa? Mä voin. Tää on niin mähmä. Tommonen pikkutukki. Katsotaan tätä meidän lekaa. Nää on kovin aika. Joo. On pehmeä. Onks nää meidän jääkaapissa jo? Joo, no se pakkaset vaan. Ai pakkaset. Perkele. Annettiin isoille pojille vähän isompi pölli ja pienemmille pojille vähän pienempi pölli. Ja lähdetään suorittaa. NYT. Oi jumalauta. Ei. Vasse. Joo. Näyttää pitkältä tieltä. Kaverit otti tommosen sivutaktiikan. Alas oikealle. Taukopaikan me törmättiin punaiseen tiimiin, ja me vähän juteltiin, että miten on kisa mennyt, ja toistaiseksi ainakin kaikki hymyilytte ja nauratte. Kiva nähdä tuttuja täällä näin. Ei tarvii painella tuolla taas. Onko sulla mennyt omiin tiimille siinä motio, että sä auttaa meidän? Siis voin sanoa, että tää on muuten vika kertaa niin kun nähdään ennen kuin kisa loppuu. Ai oo? Joo, me lähdetään nyt painamaan. Ai lähdetään. Onko eikä kukaan näe mitään? Erno olis meistä ylpiä. Saatana lähtee toi. Kyllä tää lämmittää. Yskän läkkiksi. Ota nyt toinen. Kyllä Erno ois ylpiä. Ois kyllä Erno, kyllä saatana se Erno. No niin Ville, meidän joukkueen, vihreän joukkueen suunnistajana, niin mihinkä ollaan saavuttu? Ollaan rastilla. Taas.
Kas kummaa, sieltä löytyy. Nyt ollaan mennä seuraavalla rastille. On vähän laiton fitti vielä päällä, mutta vaihtii kuivat kengät ja kuivat sukat ja alkaa ja katsotaan mitä nyt on luvassa. Ja vähän keventää. Tuli vähän kylmä tossa kun venailtiin. Tässä tehtävässä piti ampua ritsalla 15 metrin päästä ilmapallo rikki, joka tiputtaa palikat meille. Ja sen jälkeen palikat piti kuljettaa matikkarastille. Yksi kysymys. Eli kivillä vaan tonne? Joo. Okay. No tää on one shot, one kill. Mä tarvitsen yhden tällaisen. Ei mennyt kaukaa. Vaihdetaan, mä ammun 5 ja sit vaihdetaan. Vaikka. No se oli paska. Ei jumalauta. Siis voiks tonne mukaan osua ees täältä asti? Ei. Läheltä liippas. Oi! Oi! Kelle se oli lähellä? Ja mä veikkaan, että ei tarvii vaihtaa ampuja enää. Hei, tää on se kivi sitten. Se on tää kivi. Ota siitä! Se oli se kivi, mä sanoin! Ai vitsi! Ai niin, ja mistä me kaikki juostiin tänne? Väärä suunta. Haluan mennä sinne, mä otan sun repo. Tää oli low-key aura. Mä sanoin, että se on se kivi, ja se oli se kivi. Meinas häviä vielä se kivi. Mä tiputin, Sieltä löytyi. Mulla oli sit 6 matikka. Näiden palikoiden avulla taulukko piti täyttää niin, että jokainen rivi vaaka, pysty ja ristisuunnassa muodostaa yhteenlaskettuna luvun 15. 39. Muista ei oo mitään apua tässäkään. Pistäkää juokseen, niin sit mä voin olla hyödyksi. Onks mä nolla? Ei on nolla. Sitten toikaa. Tuntuu vähän, että toiset ei oo oikein. Tää ei voi olla tässä, tai sitten tää. No eihän se, minkä kanssa laitat ysin? Ykkönen pitäis olla pieni nimittäjä keskellä. Väitän. Ei, mun niin pitää olla 3 numeroa. Mut nyt täällä alhaalla. Mut mitä jos nää siirtää? Ja nyt tänne pitäis tulla 6. Ei ku... 5. Ei välttämättä, mutta toi vaikuttaa kaikkeen. Venä. 9, 15, 13, 15. Ja... 9, 15. Ei tää ei mee. Ei jumalauta. Hei, Venä. Ei se toimi niin, ei mitään. Ja puoliväli oli siinä ja vinkkinä 5 keskellä. Noniin. 9, 15. Entäs... Mä haluaisin selostaa mutta mä en vitti häiritä noita, kun sit mä vaan häiritsen niitä. Mutta Aleksilla pitkä matikka alla. 15. 15. Oliko se siinä? Venä, oliko se? 7, 15. 14, 15. 9. Mites tää? Tääkin on 15, joo. 13, 15. 8, 15. 9, 15. 9, 15. 13, 15. Onko se siinä? Kyllä! Kauan! Valvi. Joo. Oh. Kyllä. Mistä kattoo? Let's go! Sitten me saatiinkin jotain uutta karttamerkkiä mihin suunnistaa. No, ketkä kärrää? Kova suoritus. No Johanna, miten meni tuo matikka pähkinä tuosta? Annoin kunnian minua viisaammille se ratkaista ja hienostihan se meni. Hyvin olitte kyllä siinä hököllä. Ei mulla ollut kyllä palaakaan siinä. No niin, Kastorin kamera käy. Mitä sä oot tehnyt? Oot sä tehnyt mitä? Hei, sammuit sen ritsa. Ja sit kävi jotain, mitä me ei todellakaan oltais haluttu. Nyt tapahtui pikku accidentti. Onko sun repussa kyllä? Hilkka pyörä. Juu. No siis silloin kun juostiin, niin siinä tiellä oli vissiin joku kivi. Ja se pyörätti just silleen ulospäin koko painolla. Ja sitten tässä taas samalla tavalla joku monttu, niin koko painolla silleen. Ja sitten se pyörätti niinku ulkosyrjän puolelle ja sitten niinku rusahti silleen. Joo. Ja sitten aluksi oli silleen, että sattui silleen, että ei pystynyt edes liikuttaa. Mut nyt se on vähän silleen niinku... Aleksilla kävi tosiaan siis semmonen juttu, että sillä se nilkka pyörähti tuolla metässä niin kuin näitte tuosta edellisestä tai aikaisemmasta klipistä, niin, saa nähdä, onko Aleksi venaamassa meitä seuraavalla rastilla vai onko se joutunut luovuttamaan. Jos se on joutunut luovuttamaan, niin sitten me painetaan 3 loppuun asti. Järjestäjät sanoi, että ei sen nilkan takia tarvii lopettaa, mutta sitten sen pitää niin jatkaa ASAP, niin se oli niin tällä rastilla varmasti, että jos se tulee tälle mukaan, niin sitten saa jatkaa. Let's see. Ei näy kyllä pitkää poikaakaan täällä, ainakaan vielä. Tervetuloa tosiaan Hepolamme. Tehtävänänne on Hepolammen ylitys.
ylityksen lähtö tästä ja päätös tuonne, mistä savu nousi. Kun pääsette sinne, niin siellä on sitten lisäohje. Kaikki mukana olevat tavarat kulkevat vesistöylityksessä mukana ja saatte pakata vaatteet reppuihin, eli ei tarvitse mennä vaatteet päälle. Ja uitte rannan myötäisesti noin metrin etäisyydellä rannasta. Ja koko ajan kysellään, että onko ok. Jos ei tule vastausta, niin sitten pois. Voi jumalauta. Ne pelottelee vaan. Mikäli koskette rantaan tai pelastusvälineisiin, kyseisen yksilön kilpailu loppuu, mutta muu joukkue saa jatkaa. Jos joku kokee nyt tässä vaiheessa, että ei tule suoriutumaan, niin mieluusti sanoo sen nyt. Äijä hoitaa. Niin pienintäkään epäröintiä. Jes, olkaa hyvä. Elikkä tosiaan, pitäisikö mennä se eka aluskerrasta päältä? Siinä on hyvät ja huonot puolet. Jos sä menet aluskerrasta päällä, niin silloin se vesi ei vaihdu sun iholla niin paljon. Niin. Se lämmittää, vaikka se on märkä. Mulla on toinen kerrasta mukana. Mä vedän aluskerrastalla juoksurikolla. No kyllä mäkin vedän sitä aluskerrasta. Lähelle rantaa. Ei oo paha. Ai ei oo. Paha. No ei oo. Ehkä kohta. Ai oo. Ei oo. Ei tää oo niin viileä. Kaikki ok. Hyvä. Hyvin tulee. 2 metriä enää. Vähän ikävää kun tuo leukaa. Mä tuun. Tosta kun hörppää vähän juomavettä. Samalla kun me suoritettiin tätä uintitehtävää, niin meidän tiimistä tippui jo toinen tyyppi. Ei ollut kylmävesi aksua varten. Sori, mä keskityn tähän uimiseen. Ota loppukiri. Joo, ota loppukiri. Niin tää tuntuu tosi hyvältä siellä. Uintirastilla myös sinisestä tiimistä tippu Anton ja punaisesta Iiro. Vihreät kaikki läpäisi tän haasteen. Joo. Paina Pasu! Hyvä duuni. Mikä fiilis? Muna jää. Nyt taas maahan. Otetaan säkkiin. Huhhuh. Jatka välittömästi karttaan merkittyyn pisteeseen. Siellä odottaa henkeä. Karttapisteessä. Puette kuiva. Voi vittu. Koneettopuket. Pääsin valmiita. Eli vielä ei saa pukea. Siis tämä on Heponiemen lampi, eli se on niinku... Onko se takas tonne? Tuossa kulmassa. Eikö se ole valmista? Pitäisi olla nyt tossa. Tuosta lähdettiin. Oltavan keula. No, lähdetään sinne. Siis eihän tässä tunnu saatana enää mitään. Toivottavasti se vaan on tänne päin. Ei ollut mun juttu toi kylmä vesi. Hei, lähdit kokeilemaan. Se on pääasia. Joo. Se on hyvä. Ei tuo kyllä ketään oo. No töitäskö enää kylmäkään oo, että lähinnä polttelee vaan. Menettekö jotain väärin vai saaks nyt pukea? Mä suosittelen menemään sinne ja katsomaan karttaa vielä uudestaan. No tehdään silleen sit. Se osoitti niin... Huhhuh. No kato hei, joo, mennään, tuolla on joku laavu tai joku kota. Lähdetäänkö sinne päin suoraan? Kato tuonne, kato, näet tossa? Näkyy teltta tuolta tommonen pystys. Oh. Ei kun niin, kato tää. Niin, kato kun me tultiin niinku tuolta vasemmalta, eiks tultu? Tää ihan keskimmäinen on vaan se lampi, mutta tää on se suoalue kokonaan. No niin. Tässä on kyllä fiilistä painolla, satana märät vaatteet päältä, eli jossain
keskellä soinia. Ne uppoo jalatkin saatana tonne. Vissiin viidettä märit vaatteissa. Juu, tai ei. Tuolla saa vaihtaa vaatetta, jos haluaa vähän näkösuojaa. Vihdoin löydettiin oikea paikka. Ei jumalauta, en ota tässä kassi auki. Nyt kuivat vaatteet päälle ja mä en tiedä saaks Aksu nyt jatkaa vielä, kun se lopetti kesken, mutta toivotaan, että saa. Jos ei, niin sit painetaan Kiminkaan kahdestaan loppuun. Nyt on pirun kylmä, kun tuulee vähän. Ontuma kiva uida, mutta... Tässä on se aika kaukana. Okei, ekat 5 metriä oli silleen paha, mut sit ei enää oikeesti tuntenut mitään, niin sit se oli vaan, että niinku uivaa. No joo, tuli käytyä uimassa tuossa lähes varmaan 0-asteisessa vedessä ja Juhanalla pieni kramppi iski päälle, mutta kaikki selvisi kuitenkin loppuun asti. Ja... Juhana oli siinä jo sillä taas ylhäällä, makas mättäällä ja siinä sitten järjestäjä laittoi takkia päälle niin kuin millekin painajalle oikeesti. Kyllä siinä. Sitten järjestäjä sanoi, että mahtako Juhanaa kuule olla siinä, niin sillä sekunnilla nousi mies ja otti niin ison askeleen, että ei varmaan. Makkara, taukomakkara. Tekee hyvä. Selvisitte uinnista? Helposti. Onks me... Ai oo mitään nyt saa. Onks sä... Sitä nyt pikkusen. Ota äkkiä. Se uitti jo, se on kyllä kovaa. On se... Kyllä tää lämmittää. On se lämmintä. On tää lämpimpää kuin se vesi. Joo, se vesi, se ei ollut lämmintä. Tsemppi teille. Hei. Pitäkää hauskaa ja lippu korkealla ja kaikkea semmoista. Tuo äskeinen uinti niin se ei ollut edes niin paha. Oi jumaleissani. Nyt täytyy sanoa, että kiittäkää onnea, että Kannosri oli vielä paikalla, koska muuten tosiaan joutunut rehaamaan tukkia, niin kyllä oikea ihminen on paljon parempi. Okei. Evakuointirastilla tää haavoittunut piti kantaa kilometrin päähän seuraavalle pisteelle. Lähtösuuntaan suoraan tästä eteenpäin. Haluatko sä, että mä otan sun repu vai otat sä mun repuja vai miten tehdään? Mä otan hänet, sä otat mun repu. Tehdään näin. Jumalauta, kun sulla on nää saatanan muuraustavarat tää sun repu. Nyt. Joo, ei mene mikään kiire tässä. Ei muuta kuin mennä. Tuolla kaverilla kerran. Toi on eloton, kun me päästään perillä. Elikkä mitä me tehdään täällä? Käsky oli, että ei askeltakaan, mut evakuoidaan. Kannetaan prinsessa. Ois nyt Aksu edes salaa tyhjentänyt sun repun tonne autoon. Jumalauta, se on kyllä testo jätkä toi Kimi. Se on kyllä niinku viimeisen 24 tunnin aikana huomattu. Kannattaa vaihtaa kantajaakin välillä. Mä voin kyllä koittaakin, jos sä haluat kantaa näin, mutta mä veikkaan, että... On se kyllä teistä. Tiläiseltä, että oot sä valmis. Kun me päästiin tänne seuraavalle pisteelle, meillä annettiin pari keppiä, jos meidän piti rakentaa paarit ja kuljettaa tätä haavoittunutta seuraavat 3 kilsaa niillä. Teekö mä tässä saman mittaisen? Katkaisen tästä liikaa varmaan. Riittääkö me nää 4? Tää on varmaan kevyin noista kaikista. Edellisellä on jotain pehmusteita tässä tolle evakuoitavalle, mutta emme kyllä mitään semmosia. Voidaan heittää sille pari heinää tohon. Oiva. Juu, jos pää niska sinne. Juu. Sä voit jalat tässä pitää. Juu. Kovaa ajaa. Onko sulla mitään toiveita, kumpi sä haluat olla? Ei mitään väliä. Oikein hyvä. No toi vähän naristoi vähän rusahti toi oikeanpuolimmainen. Oot. Ui! No nää vittu ei pysy nää. No ei nää, katoppa näitä. Ei nää on irti täällä kaikki. Otetaan sun lenkkarista noi nauhat tohon. Se on muutenkin toimintakyvytön, ei se tarvitse kengännauhoja mihinkään. Meidän tiimillä oli tosiaan vähän hankalempi kuin muilla tiimeillä, koska meitä oli enää 2 kantajaa jäljellä. Koska tää oli meille 2 hankalaa, niin me kysyttiin heti Kiminkaa, että saadaanko me kantaa haavoittunut, jos tuodaan paarit kuitenkin mukana. Mut se ei tosiaan käynyt. Mennään. Ottaa reppukin, nyt sais melkein. Kengät! Pysy kyydissä! Ei pysy!
No me testattiin vähän eri tyyliä Kiminkaan ja päädyttiin sit siihen, että vedetään vaan paareja ja haavoittunut makaa kyydissä. Me päästiin aina joku 10 tai 15 metriä eteenpäin ennen kuin joutui pitää taas taukoa. 700 metrin jälkeen kilpailuvetäjä huomasi, että tossa tulisi kestää ihan liian kauan ja se tiesi, että me ei olla luovuttamassa ton takia. Niin saatiin sit lupa kantaa haavoittunutta, mutta meidän piti kuljettaa ne paarit seuraavalle pisteelle myös. Evakuoinnin jälkeen oli heti pikamarssi. Piti juosta 5 kilsaa parhaaseen mahdolliseen vauhtiin. Mut siitä ei oo kenestäkään mitään materiaalia. Pikataival on kärsitty ja 2 lonkkavikasta ja olkapäävikasta kaveria täällä. Ja sitten meillä on toi suunnistaja, meillä ei ollut mitään oireita. Niin meillä hyvin menee joukkueena. Vaikka konttaamalla sitten maaliin tai pyörimällä, kierimällä jotenkin. Ettei tosi mene tie, missä noin koivuttais. Mä veikkaan, että menee. Tuulimylly ja politiikkakeskustelu ja joo, hyvin menee. Sen jälkeen me suunnistettiin seuraavalle karttamerkille ja voitte arvaa mitä siellä taas ootti meitä. One last dance tosiaan. Lähdetään tästä uimaan. Ei tän pitäisi olla enää mikään juttu sen edellisen jälkeen. Niin tosta noin aluskerrosta päällä taas mennään sitten. Ja kovaa jo. Nyt ei tarvii viedä kusista reppua sentään mukana. Siitä! Mihin tänne? Huh. Pano! Hyvä, loppuun asti. Vitu hyvä. Come on! Ai! Tuo! Voiko joku avata nää liivit? Mulla on sormet kohmista. Tarvitsee se. Ja nyt taas kun nousit... Toi vesi vai toi koko juttu? Koko juttu. Koko juttu on nyt ohi. Oli se aika rankka, mutta tulipahan tehty. Kilpailu läpäsi 12 16 osallistujasta ja saatiin siitä hyvästä Unbreak hihamerkit. Yhteispistemäärä 20 pistettä ja 4. sija punainen joukkue. 24 pistettä ja 3. sija vihreä joukkue. 2 ekan pisteero 2 pistettä. Unbreak Suomi 2025 voittaja on sininen joukkue. Ja sieltä maaliin tulleet voittajat, niin Kristianin kautta J.P. Peltoselta M95 Sissipuukko. Sitten Purje et Hacklift Reppu. Anton, sun tiimi on tuolla. Riipisen kuivaliha. Yes. Kunnon boksi. Aveltech Oy mahdollisti meille tähän sisupuukon, Marttinen puukko. Me mietittiin ja me ei tarvinnut kovin kauan miettiä, kuinka tämän ansaittee. Koko viikonlopun suoritus oli aivan mahtavaa. Toisti tosi useassa rastissa ja ansaitti tämän todenteolla. Kimi Salotuisku. Meillä olisi vielä yksi sissipuukko, joka annetaan tsemppaajalle, kaikista kovimmalle joukkuehengen luojalle, ja tsempparipuukon on ansainnut Amski. Onneksi olkoon. Hymy ei hyytynyt koskaan. Kiitoksia meidän puolesta. Kiitos. Oli mahtava järjestää teille kilpailu. Kiitos. Kiitos.